Meinasit vittu liukua sinne Serenaan asti. Vittu me kuollaan tänne. Ei täällä tulee tasaista. Nyt ois pojat taas liitovarjon paikka. Noniin, kattokaa. Hei, oottako molemmat kattomassa? Joo. Noniin, kansaa! Sinne se meni. Wii! Tuolla olisi muuten vasemmalla toinen. Oota, minä tuun kattoo. Noniin. Noniin, olet suorassa läheksessä, hyppää. Oi! Kuoliko? Ei kuoli. Mitä? Olet nälkäinen. No just minä syön pizzaa peliin. Haista paskaa. On hyvä. Niin läskiä ei. Lähdetään tästä vaan monta. Tulee Jussi kanssa tänne kiinni. Joo, mä oon Oho! Hän on oikealla he kans vituusti kaikkea. pillereitä, saatana, pattereita, ei mahu enää. Who do the honors and go ensin? Minä voin mennä. Banzai! Oi! Oi vittu ton pitää! Mitä? Mikä meni? Jaa, täällä on Serena puolesta. Jaa. Liukunen. Vesipuisto Serena. Ui mitä vittu apua! Akku. Minecraft. Oh, kato. Tällä nyt voi varmaan sitten ottaa taas niistä. Solafiitti Malmi. Tällä pystyy kerään näitä. Sulafit, ore. Oi! Vittu lepaanot. Jussi voi mennä ensin tuon. Täällä on joku sivuhuone. Side Ei mission. siellä ollut mitään. Side bitch. Mennäänkö me tänne? Oi saatana! Perkele. Jussi menee ensin. Jussi menee. Menepä ensin. Ei minä oo käynyt tuolla koskaan. Mitä meikä tippuu tonne alas? No tulukaapa revaa vittu Manu tänään mut tänne alas. Eikä tönäs. No tönää sitä. Eihän tönäs. Kato striimistä. Etkö tönää mut tulukaa alas revaa. Minä tulen.